Tässä videossa lähdetään kirjapainoon katsoa, kun mun uutta kirjaa painetaan, eli Luovakirjani vitosta. Ja täältä mun kanavalta löytyy aikaisempi video, jos me oltiin painaa Luovakirjani nelosta. Jos haluatte käydä katsoa sen, niin mä voin laittaa vaikka tonne kuvaukseen linkin. Tai jonnekin tänne, mä en muista kumpi puoli se on. Mä oon herännyt tänään 6:00 sen takia, että me ehditään tonne kirjapainoon. Ja me ollaan nyt ajettu puoliväliin. Ja meillä on Keuruulle tästä vielä vähän matkaa, niin lähtekää meidän messiin kirjapainoon ja meillä on kaikkea muutakin luvassa. Okei, ennen kuin lähdetään ajaa, niin mä ajattelin pitää tämmösen snackien esittelyhetken teille. Ensimmäisen löytyy Rainbow tumma siemenetön viinirypäle. Mustikoita, smoothien marjainen. Onko taas joku kaupallinen yhteistyö? Miniporkkanoita. Mä näin jonkun niin tyhmän TikTokin, jos joku oli silleen, että aah, mä luulin, että miniporkkanat kasvaa niinku mineinä. Ja sit mä olin silleen, kyllä nää nyt silleen leikataan ja muotoillaan tähän muotoon. Se oli niin tyhmä TikTok. Koska mä oon vähän kipeä, niin mä ostin myös inkiväärishotin. Jos tää ei paranna mun tätä flunssaa, niin sit tää ainakin ehkä se ehkä, että mulle ei tuu toista flunssaa heti tän perään. Oh my god! Mä voisin vaan nukkua tässä, mut mä oon nyt tänään kuskina. Miksi mä en pääse ulos täällä? Lenkit, onks täällä joku lapsilukko? Oh-oh. Oh-oh. Mä tuon vaan. Mä ajan tälleen jo. Vähän niinku Mario Karttiin. Okei, katsotaas missä päin Suomea me oikein ollaan. Me ollaan täällä vähän Lahden yli ja mennään tonne Keuruulle. Let's go, tänne me mennään. Mä oon ajanut 5 U-käännöstä tämän matkan aikana. Siis mä en tajua miten ihmiset handlaa sen, että ne ajaa autoa. Ja samaan aikaan osaa katsoa navigaattoria. Tää on ollut pitkä ja mutkikas matka tänne. Ja sit täältä pitää ajaa vielä takas huomenna. Ainakaan mun ei tarvi taskuparkkeeraa. Mä pakkasin mukaan tämmösiä kortteja. Ja näihin mä ajattelin siis laittaa jotain pikku tervehdyksiä. Ja sit laitetaan niitä tuolla niiden valmiiden kirjojen väliin. Niin sit nää menee ympäri Suomea ja nää ehkä yllättää ja ilahduttaa joidenkin teidän päivää. Mä en tiedä kuinka monta sataa mä oikein pakkasin näitä mukaan. Ja mulla on vielä lisää. Itse täällä on hyvä sää. Laitetaan tästä vielä auto. Me tosiaan ajettiin tällä tänne. Ja jos teillä on tarvetta autolle, niin käykää tsekkaa Rintajoupin sivut. Sieltä löytyy paljon erilaisia autoja. Mä kävin eilen hakemaan ton ja sillä me ajettiin tänne. Päästiin hyvin perille. Kuskissa oli vikaa, ei autossa. Ja mä tuun siis viettää 24 tuntia täällä Keuruulla. Ja tarkoitus olisi se, että saadaan painettua 5000 uutta kirjaa. Tää on siis challenge. Joten katsotaan, pystytäänkö me tähän. Jääks meillä aikaa siitä? Pysykää videolla. Tää on nyt sama paikka kuin viimeksi. Te saatatte tunnistaa siltä mun edelliseltä videolta tämän paikan. Tässä vaiheessa mulla oli tosi jännittynyt ja innostunut fiilis samaan aikaan. Tää on siis mun 10. kirjateos, minkä mä oon tehnyt. Ja uskoisin, että mä oon tottunut tähän kirjameininkiin. Mut mä voin sanoa, että joka ikinen kerta, just ennen kuin pääsee näkemään sitä omaa kirjaa ekaa kertaa livenä, niin on jotenkin semmonen tosi outo fiilis. Ja tuolla vastas ootti mua jo ensimmäinen painoerä. Nää tuoksuu ihan painetuilla kirjoilla. Ja tuore kirja. Tietääks mistä tuoksuu? Tosiaan uuden kirjan teema on Luovakirjani 5 Fairy Tale, eli täällä on kaikki keijukaisia ja niinku satuolentoja. 3. kirja on niinku avaruudessa, 4. on veden alla, niin nyt mentiin niinku ilmaan. Tää oli mun niinku idea tän kirjan takana. Sitten mä kirjoitin jotain hauskoja viestejä noihin kortteihin, ja noin mä laitoin sit niiden kirjojen väleihin. Mä oon tehnyt nyt 4 nimmaria, meillä on tässä ehkä 200 jäljellä. Sitten mä rupesin ihan urakalla nimmaroimaan noita kortteja. Ja mä yritin laittaa noita nimmarikortteja mahdollisimman epätasaisesti noiden kirjojen väliin. Että ne leviäisi mahdollisimman laajalle ympäri Suomea. Ettei ole vaikka silleen, että pelkästään nimmarikortteja on vaikka Lohjalla. Ja sen takia mä otin tuolta kirjapakasta vähän alempaa noita kirjoja. Sitten me lähtiin tonne itä kirjapainokierrokselle. Ja jos olette katsonut mun aikaisemman videon, niin sillä videolla mä kerron paremmin, että miten kirjapaino toimii. Ja mulle kerrottiin tuolla, että mun tekemiä kirjoja on painettu yli 108 000 kappaletta. Siis toi määrä on ihan sairaan paljon, ja se on niin ihana, että niin moni on halunnut oppia piirtää mun kirjojen avulla, ja että mun lisäksi te ootte ollut innoissanne tästä kirjasarjasta. Tää painaminen onnistuu siis niin hyvin. Ehtii 24 tunnissa tekee todellakin nää 5000 kirjaa. Mä oon tämmösenä tsemppaavana työnjohtajana, niin tää homma tulee toimimaan. Sieltä me menee pikkuhiljaa.
Ja mä tietenkin varmistin, että kirjapainossa kaikki sujuu niin kuin pitääkin. Vibe checkasi, että onks kaikille hyvä fiilis. Ja kaikki kyllä näytti siltä, että sujuu tosi hyvin. Ja koska tää on 24H Challenge, niin tässä vaiheessa oli mennyt joku 3 tuntia. Näitä on vielä vaikka kuinka paljon jäljellä. Mennään sinne liukuhihnalle laittaa. Mä menin sit vielä ton liukuhihnan luo, koska mä ajattelin, että se on tehokkain tapa saada noit nimmarikortteja noitten kirjojen väleihin. Mun mielestä on hassua, että mun välillä kysytään, että kuka on kuvittanut mun kirjat. Ne kaikki kuvitukset on mun piirtämiä ja kaikki ideat on mun ihan omia. Tehdään tämmönen yksi vähän spesiaalimpi. Kirjoitetaan tähän spessu. T-piste. Näitä on vaan yksi kappale. Jos joku saa tän, niin lähetä mulle kuva. Mun arvion mukaan me saatiin yli 300 korttia näiden kaikkien kirjojen väleihin. Ja muuten nyt on myös saatavilla luovakirjani online, joka on siis lisäosa näihin kirjoihin. Nyt me ollaan saatu kaikki kirjat painettua melkein ja tässä on nyt kuorma. Tästä nää lähti sit myyntiin ja kiitti Otavan kirjapaino. Ilman sitä ei olisi olemassa näitä 5000 kirjaa. Tässä näkyy osa niistä ja nää on nyt lähdössä sitten ympäri Suomea suomalaisiin kirjakauppoihin ja Prismoihin myyntiin. Työt on nyt done. Mä olin varannut 24 tuntia kirjojen painamiseen. Siinä meni vaan 4 tuntia. Ja tää nyt tarkoittaa sitä, että mä oon saanut suoritettua tän paina 5000 kirjaa 24 tunnin aikana haasteen. Meillä on koko loppu aika käytettävissä ihan mihin vaan. Hämärä. Ui vitsi, tuolta tulee rekka. Ajaaksä meidän päälle? Sulta mä ihan valtava. Ehkä se tuli hakemaan mun kirjoja nyt, kun ne on valmiit tuolta. Kato, se näkyyks junaa sieltä. Täällä on hyvä sää, työt on tehty. Tässä on mökki, missä mä tuun yöpymään. Mä pidän teille pikku house tourin, tulkaa katsoa. Tässä on kukkapuska. Täällä on joku ampiainen. Varo, toi on terävä. Joo. Mä oon astunut sen 2 kertaa. Tästä pääsee sisälle. Terassityyppinen asia. Oleskelutilaa. Tässä on piano. Me voidaan soitella täällä koko ilta pianoa. Cozy paikka. Tässä me syödään dinneriisi. Sitten mä sain tämmösen Otavan kangaskassin ja muutaman mun kirjan mukaan. Täällä on järvi, joten seuraavaksi voitais mennä uimaan tonne ihanaan kesäiseen järveen. Hyi. Siis mun pelko on se, että joku kala nappaa mun jalasta kiinni. Ymmärrän. Sama. Toinen on noi merilevät. Silleen jos... Tai oikeastaan ihan mikä vaan. Ihan mikä vaan, mikä koskettaa mun jalkaan, kun mä uin. Niin mua pelottaa. Mä oon nynny, jos mä nyt en mene. Okei, okay, tää on ihanaa. Oho. Se on matalaa. Se on tosi matalaa. Mä muutenkin tykkään tosi paljon niin kuin tämmöisestä luontomökkiympäristöstä. Hyi! Yök! Joku ihan hirveä ötökkä yritti syödä mua. En mä tykkääkään enää luonnosta. Mä en tykkää tästä cancel-luonto. Mut kiva olla jotenkin pois pääkaupunkiseudulta. Ja mä myönnän sen, että tälleen stadilaisena mä mietin, että se on tietenkin paras paikka koko Suomea. Mut ei meillä ole Helsingissä mitään niinku tämmöstä. Täällä on niin rauhallista. Sit uinnin jälkeen me käytiin vielä rentoutumassa saunassa. Ja tää Otavan porukka oli järkännyt meille ihan superhienon dinnerin. Meille tuotiin jopa kukkia tohon pöytään. Me saatiin ihan tommoista prinsessakohtelua tuolla. Seuraavaksi me kuvataan vähän musapromoa tässä. Täällä on ihana tämmönen golden hour. Laula meille. En voi. La da di di da. Kiitos. Joo, sain mun päästä tänään. Okei, hyvä. Aamulla kun mä valmistaudin, mä olin vaan. La da di di da. La da di di da. Alkaa kiinnostaa. Ihan sairaan hyvä, Nelli. Yeah. Ihan siko hieno. Promo queen. Mä voisin tehdä tätä työkseni. Voisit. Oikeesti. Voisit. Voi miten ihanaa. Saanko sitä silittää? Saanko aika arka. Mieti, että sulla on kissa, joka seuraa sua kaikkialla. How cool. Mäkin haluun kissan. Tulee hirveä kissakuume. Mä teen aina semmosia challengeja himassa, että siivoa keittiö challenge. Pese pyykkiä challenge. Monta challengea päivässä vaan. Naps. Ja sä voit olla koko ajan voittaja. Ja seuraavaksi meidän challenge on tikka
challenge. Ja twistillä. Häviäjälle tulee rangaistus. Tää on oikeesti paha. Joo, siis toi on semmonen pikku lautta. Ja se on semmosella köydellä. Ja me saatiin kuulla, että se köysi jotenkin hemolimane. Ja sitä limasta koitte pitkin, pitää vetää se lautta ja meidät saareen tuolta laiturilta. Niin häviäjä joutuu vetää limasta köyttä. Pitkin meidät saareen, kyllä. 5 tikkaa, joilla on tarkoitus heittää keuruun mestaruutta. Sä saat aloittaa. Selvä. Varpaat sen taakse. Juu, en huijaa. Nonni. Ei hassumpaa. 12 plus 4 on 16. 16 plus 7 on se toka sitoo sito 23. Keuruun mestaruus kyseessä. Lähdetään tyyppaa. Oho. Hyvä. Oho. Hei, ihan sairaan hyvä. Mitä? Mä saan yhden ysin. 9, 12, 13, 14. Mä sain vaan 14 pistettä. Mulle riitti. Mulle riitti tää. Kerran vuodessa voi pelaa tikkaa. Tää oli se. Se siitä. Tää nyt tarkoittaa sitä, että mun pitää nyt hoitaa se limanen köysi. Mut meillä on vielä mölkky. Totta. Mut entä jos meillä tulee tasapeli? Sitten me vedetään se yhdessä. Oikeesti, joo. Niin. Käy. Ei paineet, ei stressiä. Kuin lähellä sen täällä? Miks tää näyttää väärältä? Jos nää on täällä takan vaan. Joo, se kello on eka 50 pistettä. 50? Joo. Voidaan me ottaa vaikka 20? Voidaan. Alakautta. Se on kai joku sääntö. Kai sitä voi yläkauttakin heittää, mutta mä oon jotenkin kuullut, että pitää heittää alakautta eikä yläkautta. Okei, 3 pistettä. 7 pistettä. Oi, tuliko vaan yksi? Numero... Se oli ykkönen. Mulla on nyt 4 pistettä. Mä väistän kyllä. Oi vitsi! Hei, mut sä sait 10. 17. 6 pistettä. Ja 100 hyttysen puremaa. Oho. Oi, sieltä tuli jackpot. 12. Kato hei, peli tiivistyy. Tossa on oikeesti 100 hyttystä. Perfect. Slay. Nyt on pelattu myös vuosittaiset mölkyt. Ensi vuonna sitten uusiksi taas. Keuruun mestaruus. Paljon onnea voitosta. No lähdetään nyt sinne saareen. Meidän pitää siis ylittää tää jorpakko. Mulla on semmoinen olo, että mä oon niinku selviytyis tällä hetkellä. Puolet tosta narusta on lillunut tuolla jorpakossa. Mä lähden suorittaa. Nonni. Noin, kutsukaa mut selviytyjiin. Oi, miten näppärästi. Mulla olisi nyt limanen osuus. Iju. Hyi. Tää on ihan mudassa. Rakennekynsillähän vetelee. Stadilainen tuli vähän erähommiin. Tää on aika kiva hei. On tää kyllä nättiä. Ehkä mä voin kuitenkin vetää meidät takaisin sieltä. Me voidaan tehdä se yhdessä. Ystävyyden taikaa. Ja sitten hän tarttuu kaksin käsin kiinni mutaköyteen ja mentiin. Tää menee ihan pinoon. Tuolla on joku kivi tiellä. Tos me teemme tälleen. Mikäs on lopputulos? Mun analyysi on se, että täällä on laskenut vesi. Ja sen takia nämä kivet on korkeammalla kuin yleensä. Me ei siis päästä ton kiven yli. Täällä on ihan sairaasti hyttysiä. Niin mä ehdotan, että me jatketaan tonne päin. Kohti rantaa. Mut me ollaan voitettu jo yksi challenge tällä videolla. Täällä on kirjoja painettu. Me ollaan painettu 5000 kirjaa tänään. Oikeesti antakaa armoa. Sori, mä en varoittanut sua, että mihin sä oot oikein tulos tänään. Et me ollaan herätty näin aikaisin. Koettu vaikka mitä ja painettu ne 5000 kirjaa tänään. Me kyllä selvitään ihan mistä vaan. Jep. Jee. Jee. Miltä näyttää oikea työ käsissä? Tältä näyttää kädet. Työläiset. Tänään ollaan tehty duunia. Tää oli oikeesti ihan hauska seikkailu. Me kuvattiin TikTok, jos me huijattiin teitä, että me jätiin jumiin tonne. Mut me ei oikeesti jääty jumiin sinne. Tää on nyt tämmönen paljastus. Hyvää huomenta kaikki. Me ollaan nyt vietetty 24 tuntia täällä Keuruulla. Meidän pitää lähteä ajaa takas Helsinkiin. On ollut ihan superkivaa. Kiitos, että saatiin tulla tänne ja käykää tilaamassa Luova Kirjani 5.